Ei se on koko... kun toi hitbox tulee vaan vammaiseksi. Toi Miro sanoi sen sanan, että genuinely pane sun kakkaseen peppuun. What? What? Anteeks? Genuinely pane sun kakkaseen peppuun. Siis meneekö se sitä, että sun pitää tunkea jotain sun paskaseen perseeseen? Vai meinaako se sitä, että sun pitää panna sun kakkasta perseen? Siinäpä kysymys. Tällainen nimeä Sues. Joo, se on minä. Oppai femboy. Femboy on jo rikottu tässä jommotetta. Kutsuivat pankai pakkesta. Voi vai semmoinen.